Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Sebastian Karvi paluu tänään pelikentälle. Kuinka innoissaan kokenut pelimies on taas päästessään irti? No on tää vihdoinkin, niin kun on tätä odotettu. Että innoissaan, melkein kuin olisi eka matsi. Minkälaista on pelata Bill Mooren koordinoimassa puolustuksessa? Oikein hyvä, että ollaan päästy samalle autopituudelle. Ja mä tykkään sen tyylistä, että se on ihan jees. Avaa vähän, minkälainen se tyyli siis on. No se on nopeata ja aggressiivista futista. Tänään on vastassa varsin kova keskushyökkäjä eli Christian Powell. Minkälainen pallonkantaja on kyseessä, kenet sinunkin pitää pysäyttää? No onhan se huippuyksilö ja kova juoksee ja siinä pitää olla useampi pelaaja taklaamassa, että harvemmin se ekasta taklauksesta tippuu. Sä oot varmaan tällä hetkellä myös Suomen tunnetuin jenkkifutaava poliisi, tunnettu siis myös Nelosen Poliisit-sarjassa. Onko poliisimiehen ja tukimiehen paikassa ja roolissa ja luonteessa jotenkin samaa? No, onhan sitä töissäkin joutunut väliin vähän taklailemaan, eikä siinä muuta. Vaikka alkukaudesta ootkin ollut loukkaantuneena, niin myös nimesi on noussut esiin maajoukkueen listoille. Mikäli kutsu käy Vantaan EM-kisoihin, niin onko Karviin siihen valmis? Totta kai, aina. Jes, kiitos tästä Sebastian Karvi ja tervetuloa takaisin kentälle ja tsemiä matsiin. Kiitos Mika.